Moi, mä oon Janni ja mä rupesin tekemään YouTuben videoita sen takia, koska mä halusin ruveta, koska se on kiinnostanut mua tosi pitkään. Mä rupesin kiinnostua tästä jo 11-vuotiaana, kun mä rupesin katsoa esim. Soikkuu, Paha lapsi, Aami, tai oliko joku Aami, mä en muista. Joku tonne päin, sitten Miisaa, sitten Aleksandra Mariaa ja tollasia kaikkia hyviä vloggaajia. Niistä mä päätin, että mä kysyisin joululahjaksi, että mä järjestän kameran, että mä rupesin tekemään videoita tonne YouTubeen. No äiti ja iska oli sitten ihan semmoinen, että rupee vaan, että ei oo mitään vastaa, että paitsi sitten jo, että poistettu kaikki videot, jos sinne tulee jotain niin kuin että rumaa lehmä, että miksi sä teet videoita tommottiin. Niin. Joo, eli mä oon 13 ja mä käyn Liedossa semmoista koulua kuin Loukinaisten koulu. Mä menen nyt 6. Ja niin. Mä yritän tehdä videoita aika paljon, että teille ei olisi tylsää ja tollattiin. Niin. Nähdään seuraavan kerran, kun mä päätän tehdä videoita. Mut, moikka!